Kertokaa, mitä tässä pitäisi tehdä? Perinteisellä sirkushuvella kansa saa hiljaiseksi. Sen entisen hovinarin voisi lähettää esittämään vaikka nukkiteatteria. Heittäkää tuo velho ulos täältä! Antakaa miehen puhua. Vartijat! Vartijat! Älkää kuunnelko tuota vanhaa huruukkoa, teidän majesteettinne. Tässä on valtakunnan pelastus. Kansalaiset, teidän toiveenne on kuultu. Te saatte TV-kanava-paketin, jota te voitte miksata miten haluatte. Ja takuunopean internet-yhteyden, jolla te voitte vaikka downloadata musaa. DNA-velho on tullut valtakuntaan.